Janko Petoni, Kaleriverkko. Se on Rautajoki, morjes. Joo. Se on niin jätket laittanut taas liikaa kovetetta. Joo. No nyt toi kura jässähtänyt tonne säiliöön, se ei tuu ulos sieltä. Joo. Mä en rupee sitä hakkaan enää irti sieltä. Tää on nyt 4. kerta tänä vuonna. Joo. Mä otan nyt lopputili, tää auto jäi tänne. Janko Petoni, Kaleriverkko. Seppo Numminen Kuumalahdelta on tässä taas terve. Joo. Tää on kuule mulle luvannut ne kaivorenkaat jo 3 kertaa. Joo. Sä sanoit eilenkin aamulla, että ne tulee iltapäivällä. Mitään ei näkynyt. Joo. No sä kuule mulla kaivinkonetesti on 3 päivää. Tiedätkö mitä se maksaa? Joo. Mä soitin nyt vaan sitä, ettei sun tarvi enää niitä kaivorenkaita tänne lähetellä. Joo. Mä otin tosta Mikon betonista ne. Joo. Ja sitten vielä kuule, Kalle, yksi asia. Joo. Kuuntele tarkkaan. Joo. Kalle! Joo. Haista paska! Asia kunnossa. Asia kunnossa. Asia kunnossa. Kalle, katos, tässä on tää meidän sopimus kaupungin kanssa. Joo. Kaupunki tilasi Janko Betonilta keskusaukion pihalaatotuksen ja se piti olla 3 viikkoa sitten siellä. Ja se oli ajallaan, mutta kaikki oli haljenneita. Viime viikolla toimitettiin uudestaan, kaikki oli haljenneita. Ja tänä aamuna tuli viimeisin toimitus, kaikki oli haljenneita. Tiedätkö sä, mitä se maksaa kaupungille, kun siellä on 100 työmiestä odottanut 3 viikkoa? Kalle! Joo. Haista paska! Asia kunnossa.